Hello ja tervetuloa tähän videoon. Tänään on tiistai, eilen en kuvannut, koska mä olin iltavuorossa ja mä myös siivosin aamulla. Ja mä myös koin ehkä toisen päivän darraa, niin ei ollut ehkä semmonen maailman energisin päivä kuvata. Joten nyt aloitetaan tää viikko tiistaista. Kello on 5:30. Mä oon ollut tänään töissä 9:20. Mä oon joudunut ottaa bussia tänne Härmälään melko kauan. Sen takia olen vasta nytten kotona. Ja aion tässä videossa kertoa mun suunnitelmista syksylle. Ne on vähän erilaiset, tai siis aika todella erilaiset kuin mitä ne oli viime vuodelle. Mä mahdollisesti muutan kuukauden päästä, mikä on tosi jännittävää ja ihanaa ja siistiä. Siitä lisää myöhemmin. Mä oon tässä nyt kuvannut tätä mun videoa, missä mä näytän teille 4 edullista budjetti-opiskelijaruokaa. Mä tein tänään tätä linssilasagnea, ja tää on siis ihan sika hyvää. Tää on mun yksi lempiruoista, mitä mä teen, ja tää on mun oma resepti, joten propsit minulle tämän keksimisestä. Mä sain just myös tietää, että mä sain uuden vuokrakämpään! Ja mulla on muutto 1.9. Eli tänään on 2.8. eli alle kuukauden päästä mä muutan. Ihan uskomatonta, muuten keskustaan. Eli mä oon asunut nyt vuoden täällä Härmälässä. Oon tykännyt ihan hirveästi asua täällä. Tää on tosi viihtyisä paikka. Täällä on Sittari ja Prisma tosi lähellä, ihan kävelymatkan päässä. Tää on tosi ihana tää mun kämppä. Tää on hienoin kämppä, mikä mulla varmaan ikin tulee olemaan. Sain tutun kautta ton vuokrakämppä, mihin mä oon nyt muuttamassa, niin se on kyllä tosi hyvä sijainti ja tosi kiva se kämppä, niin en voinut jättää tätä nyt ottamatta tätä mahdollisuutta, niin meikäläinen muuttaa! Tässä tuli sitten vähän tällainen muutos tähän viikon kulkuun, että täytyy vähän alkaa miettiä tätä pakkaamista. Mä nyt innostun tästä mun muutosta, niin mä käyn nyt näitä mun tavaroita vähän täällä läpi. Ainakin semmoista, mitä tietää heti, että pystyy heittää roskiin esimerkiksi tästä mun kaapista, koska tää on tosi tämmönen niinku... Täällä on tosi paljon sellaista tavaraa, mitä en oo käyttänyt koko vuoteen, niin sieltä ei kyllä mennä, että mä en halua muuttaa taaskaan mitään turhaa roinaa, niin... Tässä näitä pikkuhiljaa käyn läpi, kello on jo melkein 10 illalla, niin voisi alkaa kohta menee nukkumaan, mutta jotenkin ei vaan yhtään malta, koska on niin innoissaan. Mä innostuin niin järjestelemään ja siivoamaan ja katsoa kaikki kamoja läpi, että mä katsoin tämän koko yksyön läpi, kaikki kamat, ja päätin, että mistä luovun ja mitkä jää. Sen takia niin mä nukuin ehkä joku 6 tuntia, mikä ei ole ehkä kovin ideaali, varsinkin kun viikonloppukin meni vähän vähillä unilla. Pieni väsymys, mutta mä ajattelin, että hei mä kompensoin ja laitan mun lempityöasun. Mä lähden nyt töihin. Mulla on tosiaan aamuvuoro, eli mulla alkaa työt 15.8, niin sen takia unet jäi hieman vähäiseksi. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up, I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden, I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. No niin, mä vähän siivoilin tätä mun häkkivarastoa, niin tässä lähtee nyt roinia roskiin, niin saa sitten vähän ainakin alta pois, että nyt sitten häkkivarastossa on semmoista, mitä aion säästää. Huhhuh, kello on 15.09, en tajua taas, että mihin aika on mennyt. Mä oon tässä tehnyt ruokaa ja kuvannut videota. Pitäisi siivota. Ja mä ajattelin, että mä isken vielä pyykit koneeseen. Kello on tosiaan vasta varttia vaille 9, niin kehtaa vielä laittaa tunniohjelman päälle. Mulla on tosiaan tästä nyt loppuu akku, koska mä oon käyttänyt tätä kameraa nyt koko ajan. Niin, minä teen sen, niin palataan. Ja tää video on jälleen kerran toteutettu kaupallisessa yhteistyössä Shigellen kanssa. Ja mun heiltä saanut just ihania vaatteita. Koulun alku juuri sopivasti. Shigelle on siis ruotsalainen brändi, jolla on suomalainen verkkokauppa ja he valmistaa heidän kaikki vaatteensa Turkissa. Ja heiltä saa aina kaikki toimitukset tosi nopeasti. Mä saan ne ihan
alle viikon sisällä aina, joten vaikka rosainen firma, niin vaatteet saat silti nopeasti, niin ei tarvitse kauan odotella sun tilausta. Ja Chicel on just myös launchannut niiden uuden uimapukumalliston ja sitten myös näitä kesäuutuuksia loppukesällä, mitkä sopii myös erittäin loistavasti koulun alkuun ja festareille esimerkiksi. Täällä on myös mahdollisia mun Blockfest-asuja, joten mennään katsomaan, että mitä kaikkea mä oon heiltä tilannut. Ja mulla on myös heille alekoodi, millä saatte 20% alennusta, joten kattokaa tää haun loppuun asti, niin saatte tietää, että mikä se koodi on. Ekana ihan sikaihana tällainen sininen toppi, mikä näytti niin ihanalta sen mallin päällä. Mun pitää silittää tää ensin, niin mä näytän tän teille sitten. Ja täältä sivusta löytyy vetoketju, koska tää on tällainen ehkä vähän korsettimainen tää yläosa. Täällä on tällaiset vaijerit löytyy tästä. Niin tän saa helposti päälle, vaikka tää ei oo tosi venyvää kangasta. Ja tää on ihanan näköinen tää toppi päällä. Siis tää näyttää niin imartelevalta ja siistiltä. Ehdottomasti aion laittaa tää seuraavan kerran, kun lähden johonkin bailaamaan. Tää on ihan ybersiistii. Tätä saa myös kahdessa muussa eri värissä. Tätä saa myös sinisenä ja beigenä, mutta mä otin mustaan, koska mä ajattelin, että tää on ihan täydellinen tämmönen stable piece. Ei vitsi, tää on ihan sikasiisti tää toppi. Tää on ihan täydellisen pituinen. Ei ole liian lyhyt, ei ole liian pitkä. Ja nämä sivut näyttää mun mielestä niin hienolta. Ja täältä ehkä näkee vähän mun tatuointiakin, mitä ei ikinä näe. Niin tää on ihan täydellinen. Tää on niinku perus, mut ei niinku ihan perus, että niinku jotain vähän jännittävääkin. Ja tää on tosi imarteleva, tää on tosi tukeva, tää on tällaista paksua ribbikangasta, niin ei tarvitse pitää edes rintsikoita täällä sisällä, niin nää mulla oli mielessä blokeille, jos on vaan hyvä sää. Tää näyttää minihameelta, mutta todellisuudessa tää on shortsit, eli onko tää nyt sitten nimeltään skort? Don't ask me, I'm not an expert. Niin tää on täydellistä, koska tää näyttää sitten, että olisi minihame, mut ei tarvitse pelata, että vilahtaa kellekään, koska ne on shortsit. Näissä on myös tämmönen kiva yksityiskohta tässä edessä. Sitten nää jalkaa, katsotaan mitä näyttää. Tää on niin hieno. Tää on niin hieno. Tää on siis täydelliset. Tää näyttää niin siistiltä tästä eestä. Näyttää, että mulla on ihan tämmönen minihame. Mut sitten takaa mullakin shortsit. Tää on tosi mukavaa kangasta. Sellaista niinku venyvää, mut kuitenkin sellaista, että pitää vähän niinku koossa. Ja tää väri on täydellinen. Tää on tämmönen ehkä valkoinen, mut ei semmonen ihan niinku viti valkoinen. Et näyttää tosi imartelevalta, näyttää tosi ruskealta tää päällä. Mä ehkä harkitsen, että tää on mun blokkiasu. Nyt vaan rukoillaan sääjumalia, että blokeilla on hyvä sää. Ja hei, sitten viimeisin, mut ei vähäisin. Tällainen kaksosainen asu, mitä voi käyttää tietysti myös erikseen. Siis tää on ihanaa kangasta. Tää on tällaista niinku vohvelikangasta vähän niinku. Ja mulla on nää shortsit koossa L ja paita koossa M. Niin let's kokeillaan päälle. No niin. Tää on tosi, tosi kiva. Ja nyt mulla on tällä hetkellä tää sama musta toppi täällä alla. Ja tää on perfect. Tää kangas on ihan tosi pehmeätä ja tosi kevyttä. Voin kuvitella, että kuumana kesäpäivänä niin tää olisi ihan perfect. Niin toivotan, että semmosia vielä tulee. Mä kokeilin vielä silleen, että mä laitan tänne kiinni tämän painon, koska niin se oli sillä mallilla. Ja esimerkiksi tälle pelkät shortsitki näyttää tosi, tosi kivalta. Okei, rehellisesti sanottuna mä en pitäisi näitä tälleen kiinni. Ja samaan aikaa, että joko tää paita jonkun mun alaosan kaa ja sitten shortsit jonkun mun yläosan kaa, tai sitten vaihtoehtoisesti, että tää on auki. Näyttää silleen söpöltä ja mätsäävältä, mutta ei liian mätsimätsiltä. Ja mulla on linkit näihin kaikkiin tuotteisiin tuolla mun infoboksissa, jos kiinnostutte mistään näistä vaatteista. Ja sen lisäksi mulla on myös teille alekoodi, millä saatte 20% alennusta kaikista muusta paitsi alesta ja uimavaatteesta. Ja tää koodi on NYKOP20, siis saatte 20% alennusta 5 päivän ajan tästä videon julkaisupäivästä. Okay.
never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me. Mä oon nyt tässä koko aamupäivän vaan siivonnut, koska tätä kämppää tulee kattomaan yksi potentiaalinen vuokralainen. Mä oon siis itse myös tässä vuokralla, että mä ymmärrän tokusta sitten, että mä omistan tätä, mutta en omista tän. Mä oon itse vuokralla ja mä muutan virallisesti ensimmäinen päivä. Ehkä. Nyt tässä on tosi monta aukinnasta asiaa, niin en tiedä vielä muuttopäivää. Mutta virallinen päivä olisi ensimmäinen päivä. Katsotaan, miten onnistuu. Mä kuvasin myös osaan viime viikon videota. Se piti julkaista jo tänään sunnuntaina, mutta kun mä olin tässä 3 päivää kipeänä, niin en ole tietysti voinut introa kuvata. Mut joo, jännittää. Mä toivon, että tämä vuokralainen haluaa ottaa tän, niin sitten mä pääsen tästä eroon vähän aikaisemmin, mikä on aina plussaa. Ihan sen takia, että ei tarvi maksaa 2 vuokraa päällekkäin syyskuulta, niin se olisi tosi jees. Tulee ikävä tätä kämppää ja kaikki on tapahtunut tosi nopeasti, mutta mä voin selittää teille vähän myöhemmin, että mitä tällä viikolla oikeasti on edes tapahtunut, koska kaikki on tapahtunut niin nopeasti taas jälleen kerran mun elämässä. Mutta nyt mä ehkä editoin hetken tuota videota ja sitten otan tämän vuokralaiskandidaatin vastaan mun vuokraemäntien kanssa. Mietin, että tähän loppuun olisi tosi hyvä tämmönen pieni life update. Tällä viikolla tapahtui ihan hirveästi kaikkea. Mä jotenkin oon ihan pyörällä edelleenkin, että tää kaikki on tapahtunut tämän saman viikon aikana. Eli mä maanantaina töissä juttelen mun työkaverin kanssa tauolla. Ja sitten kävi ilmi, että hän on muuttumassa hänen vuokrakämpästään pois. Sitten mä ihan extemporea tokasin, että voinko mä muuttaa siihen kämppään. Loppujen lopuksi päädyttiin siihen, että päästiin samaan aikaan töistä, niin mä kävin sitten illalla katsomassa sitä, missä hän asuu edelleenkin. Ja oli se, että joo, että tää on kyllä ihan mahtava. Se on ihan loistavalla sijainnilla mun töiden ja koulun suhteen. Oli tosi siistiä, oli tosi kivan näköinen. Sitten mä sanoin, että mä voisin itse asiassa niinku vuokrata tän, että voitko laittaa, että hän laittaa hänen vuokranantajalle viesti, että sopisiko tällainen menettely, tää vuokranantaja soitti mulle tiistai-illalla ja sitten päädyttiin siihen, että hän ottaa mut sinne vuokralaiseksi. Mikä on ihan sikä jännää, mutta siis se tarkoittaa sitä, että mä muutan 1.9. Sitten mä tulin tosiaan kipeäksi, olin 2 päivää kipeänä ja sitten sunnuntaina tätä kämppää tultiin katsomaan. Ja saa nyt nähdä, että saadaanko tää kämppä vuokrattua, mutta sitten toinen uutinen on se, että mä oon nyt päättynyt, että mä jatkan töitä syksyllä. Saa nähdä, että saanko jatkaa tuolla samassa paikassa, missä on nyt ollut kesän, vai haenko jonkun uuden paikan. Se ihan riippuu siitä, että aikovatko he ottaa mut sinne jatkoon. Mulla tulee olemaan vähän erilainen syksy nyt, että mä teen vähän vähemmän opintoja, about puolet sen verran kuin mitä mä teen viime syksynä, ja sit mä teen töitä. Ja tää päätös syntyi siitä, että ensinnäkin toi työpaikka, missä mä oon nyt ollut kesällä, mä oon viihtynyt siellä niin hemmetin hyvin. Kaiken suhteen, että toi on niin, kuin niin hyvä työpaikka, että mä en siitä haluaisi luopua vielä. Toinen on myös se, että saa vähän lisää rahaa säästöä. Eli vähän nyt on tässä muutoksia tulossa ja ehkä isoin on nyt, että tää muutto ehdottomasti. Ihan uskomatonta. Kaikki tapahtui niin nopeasti ja nyt mä oon ihan pää pyörällä ja kaikkia asioita pitää hirveästi. Ja seuraavat videotkin, mitä mä tuun julkaisee, niin on tällaisia. Yritä saada kaikki kasaan, koska mulla on nyt tulossa muutto. Mulla on tulossa meidän tyttöjen yhteiset synttäribileet, mitä me järjestetään. On tulossa blogfestit about viikon päästä. Ja sitten myös tää YouTube Back to Uni, mikä alkaa tästä. Ihanaa koulun alkoa kaikille. Ihanaa Back to Uni minulle ja kaikille muillekin, jotka palaavat yliopistoon tai ammattikorkeaan. Nähdään hei ensi videossa. Moi moi!